Mä oon Minttu Tovi ja mä työskentelen ehkäisevä päihdetyö EHYT ry:ssä tupakoinnin ja nikotiinituotteiden käytön ehkäisyyn liittyvien kysymysten parissa. Mulla on tässä esityksessä nyt aiheena tupakkalaki ja laki ehkäisevästä päihdetyöstä. Tää on tässä koko päivässä vähän semmoinen läpileikkaava teema, niin ajateltiin, että sitä olisi ihan hyvä tässäkin työpajassa käsitellä nuorten näkökulmasta. Mä kyselen ensin vähän teiltä, kuinka paljon täällä on sellaisia, jotka työskentelee suoraan nuorten kanssa? Joo, eli aika paljon. Ja onko sitten sellaisia, jotka työskentelee nuorten kanssa työskentelevien ammattilaisten kanssa? Joo. Ja. Muutama kollegakin on siellä yleisössä. Oletteko te törmännyt tupakkalakiin liittyviin kysymyksiin omassa työssä? Joo. Entäs tähän EPT-lakiin liittyviin kysymyksiin? Joo. No, entä tulisiko mieleen etukäteen jotakin, mitä te odotatte saavanne tietää? Ei? Hyvä. Mä sanon lyhyesti ehkäisevä päihdetyö EHYT ry:stä. Me tosiaan toimitaan valtakunnallisesti koko väestön parissa terveyden ja elämäntapojen edistämiseksi. Meillä on eri alueilla työntekijöitä. Täälläkin oli Saija sieltä pohjoisesta ja Terttu Itä-Suomesta kuuntelemassa. Meidän työ ulottuu lapsista ja nuorista työ- ja eläkeikäisiin ja alkoholin, nikotiinituotteisiin ja huumeisiin liittyvän ehkäisevän työn ohella ehkäistään pelaamisesta syntyviä haittoja, edistetään tämmöistä parempaa pelikulttuuria ja edistetään päihteetöntä liikennettä. Olitteko te kaikki jo aamulla kuulemassa, kun joo, no niin, mä en kauheasti sitten näitä ensimmäisiä dioja käy läpi, että tässä on aika paljon kertausta. Kuultiin, että tupakkalaki täytti 40 vuotta ja sen avulla ollaan saatu paljon hyviä asioita jo aikaiseksi. Tämän tässä vielä mainitsen ääneen, että tosiaan silloin 2010 tuli ensimmäisenä maana maailmassa tavoitteeksi tämä tupakkatuotteiden käytön loppuminen, mutta sitten tämän uuden tupakkalain myötä lisättiin vähän kierroksia ja otettiin nikotiinituotteet sinne tavoitteeseen mukaan. Keräsin tähän listaksi nämä toimenpiteet, jotka tosiaan kuultiin jo aamulla, että näitä ei sen enempää tässä käydä läpi. Alkupuolen kolme ensimmäistä kohtaa on niitä, jotka tuli sieltä tupakkatuotedirektiivistä ja sitten meidän omasta lainsäädännöstä tulevia asioita. Ja se mitä mä vielä, kun toin vielä tuon nikotiinituotteiden käytön loppumisenkin tähän esille, niin tämä lainsäädäntö ohjaa aika paljon meitä järjestöjäkin siinä omassa toiminnassa, että vähän pohjistuksena iltapäivän jatkoteemankin, niin tosiaan mekin puhutaan nyt aina nikotiinituotteista, kun me puhutaan tupakkatuotteista, ja meidänkin tavoitteena on toki tuo sama tavoite. Mutta sitten mennään sinne kouluihin ja oppilaitoksiin. Mitä tämä tarkoittaa, tämä uusi tupakkalaki siellä? No, jo vanhan tupakkalain mukaan tupakointi oli kielletty perusopetusta, ammatillista koulutusta ja lukio-opetusta antavien oppilaitosten sisätiloissa sekä niiden käytössä olevilla ulkoalueilla. Mutta nyt uutena juttuna on se, että se siis pitää sisällään myös sähkösavukkeen. Ja entisestään koski toki myös nuuskan käyttöä. Ja tupakointikielto koskee kaikkia, myös koulun ulkopuolisia henkilöitä. Ja mäkin vähän hämmästyin tuossa aiemmin, kun oli puhetta siitä, että tiedetään, että on jopa opettajia, jotka käyttää oppitunnilla nuuskaa. Se kuulosti todella hurjalta. Siis on suorastaan vaikea uskoa. Toivottavasti on poikkeuksellista toimintaa. Mutta että joo, niin kuin siinäkin käytiin läpi, niin tätä säätelee oikeasti ihan laki. No, mitä toimenpiteitä siellä oppilaitoksissa voi tehdä? Asettaa hyvin näkyviä opasteet sekä ulko- että sisäalueelle. Ja sinne ei tosiaan ole lupa järjestää tupakkapaikkoja, ei ulko- eikä sisäalueelle. Ja peruskoulujen osalta tämä nyt on ihan selvä, mutta ammatillisten oppilaitosten kohdalta tuntuu olevan vähän jotakin väärinkäsityksiä ilmoilla, mutta koskee myös niitä, ei tupakkapaikkoja. Ja henkilöstö on ohjeistettava puuttumaan tupakointikieltojen rikkomiseen. Ja sitten taas oppilaitoksen edustaja saa poistaa tupakoivan henkilön oppilaitoksen alueelta, mutta ei saa käyttää voimakeinoja poistamiseen. Ja sitten toistuvasta tupakointikieltojen rikkomista voi ilmoittaa kunnan viranomaisille. Alaikäistielaki. Niin kuin tiedetään, tupakkatuotteiden hallussapito on kielletty alle 18-vuotiaalta ja nyt myös koskee sähkösavuketta. Toi on itse asiassa perusopetuslaista toi, että rehtori tai opettaja voi työpäivän aikana ottaa haltuunsa oppilaalta tupakkatuotteen.
Silloin kun tämä tuli tämä perusopetuslain mukainen muutos, niin Valvirasta tuli semmoinen ohjeistus kouluille ja oppilaitoksille, ja me itse asiassa tehtiin siitä vielä semmoinen vielä yksinkertaisempi versio, mutta nyt ei olla vielä tämän tupakkalain muutoksen jälkeen ehditty tekemään uutta, niin kuin kuultiin, että siellä on kiirettä muutenkin, mutta että tässä ei varmasti ole mitään semmoista, mikä olisi muuttunut, että ehkä tuo sähkösavuke on tullut sinne lisäksi. Joo, sano vaan. Joo. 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 Ammatilliset oppilaitokset onkin sitten vähän vielä eri asia, koska siellä on sekä alaikäisiä että täysikäisiä paikalla. Oliko Reetta sulla joku kommentti? Ei, tässä sinällään oli siinä meidän aikaisemmassa ohjeessa oli ne sähkösavukkeet huomioitu, mutta niin oli. Tupakka-laki ei ottanut siihen kantaa. Joo, niin olikin. Joo, ja se oli jotenkin eri tavalla, että se sähkösavuke oli silloin jotenkin tämmöisenä tuotteena mainittu, jolla voi häiritä opetusta. Mutta nyt se menee sinne tupakkatuotteiden piiriin, joo, eikö vaan? Joo. Sitten samalla tavalla ottamaan kuin tupakkatuotteiden osalta. Mutta tätä ohjetta me ei olla siis toistaiseksi vielä. Joo, joo. Ja sitten tosiaan tupakkatuotetta ei saa myydä eikä muutoin luovuttaa alle 18-vuotiaalle. Et sitä kun tapahtuu, niin siihen voi sitten puuttua. Mutta joo, sitten muutama sana tuosta ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmasta, joka siis tukee tuon ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä säädetyn lain toimeenpanoa. Ja nyt ihan pienenä kertauksena, että siinä toimintaohjelmassa on tosiaan kuvattu sen ehkäisevän päihdetyön rakenteet, eli kunta vastaa järjestämisestä, kansallinen taso johtaa, ohjaa ja tuottaa tietoa. Sitten me järjestöt toimitaan kumppaneina tässä asiassa. Tuohon toimintaohjelmaan on koottu erilaisia painopisteitä ja kehittämiskohteita. Ja mä nyt poimin sieltä semmoiset, mitkä liittyy nuorten asioihin. Siis se ohjelmahan on siis tämmöinen paksuvihkonen, mutta tähän poimin muutaman kohan, jotka liittyy just tähän nuorten kanssa työskentelemisen teemaan. Eli siellä on tämmöinen painopiste toiminta varhaiskasvatuksesta koulu- ja opiskeluyhteisöihin. Ja sen tavoitteena on, että ehkäisevä päihdetyö on osa varhaiskasvatuksen ja oppilaitosten perustyötä, toimintatapoja ja kulttuuria. Ja oppilaitoksessa tehtävä ehkäisevä päihdetyö tulisi siis olla osa oppilaitoksen opetusta ja oppilas- ja opiskeluhuoltoa. Keskeisenä toimenpiteenä suunnitelman laatiminen päihteiden käyttökokeilujen ehkäisemiseksi ja niihin puuttumiseksi. Ja sitten tässä suunnitelmassa on keskeistä se, että siinä sovitaan yhteisistä käytännöistä, eli olen tuohon vielä erikseen kirjannut, että seurannasta, siitä, minkälaiset henkilöstön toimintatavat on liittyen varhaiseen puuttumiseen ja tuen tarjoamiseen, ja sitten oppilaiden, opiskelijoiden ja huoltajien osallistaminen. Ja toimintaohjelma lähtee siitä, että lapsilla tulisi olla mahdollisimman päihteetön kasvuympäristö lähtien jo varhaiskasvatuksesta. Ja tosiaan, kun ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmassa puhutaan päihteistä, niin siinä tarkoitetaan silloin myös tupakkaa ja nikotiinituotteita. Ja sitten, kun tuossa puhutaan varhaiskasvatuksesta, jossa se voi tarkoittaa esimerkiksi vanhempien kohtaamista, niin sitten oppilaitosten työ jatkaa varhaiskasvatuksessa aloitettua työtä, ollen tosiaan osa sitä oppilaitoksen perustyötä, oppilaiden tervettä, kasvua ja kehitystä tukien. Palaan vielä tuohon rastirataan materiaaliin, että se on yksi sellainen, mitä me ollaan niin kuin konkreettisesti kehitetty työvälineeksi sinne kouluille, että mitä se ehkäisevä päihdetyö siellä opetuksessa ihan voisi olla. Siellä on sitten poimittu tämmöisiä kehittämiskohteita nimenomaan tähän osa-alueeseen liittyen. Tässä on vain pari esimerkkiä, ne liittyy suoraan tähän tupakkatuotteisiin. Mä otin ne siksi esille, mutta niitä oli siis yhteensä 11. Alkoholin ja tupakkatuotteiden käytön vähentämiseen ja haittojen ehkäisyyn kiinnitetään erityistä huomiota sekä kehitetään menetelmiä perusasteella ja toisen asteen ammatillisissa oppilaitoksissa koulutusryhmien välisten hyvinvointi- ja terveyserojen pienentämiseksi. Oppilaitokset tukevat opiskelijoiden valmiuksia haastaa työpaikoilla vallitsevia toimintatapoja liittyen tupakointiin, esim. Työharjoitteluyhteydessä. Tämä on mun mielestä yksi aika keskeinen poiminta, mikä siellä on liittyen tuohon ammatillisten oppilaitosten
tupakointikulttuuriin ja niihin lukuihin, mitä tuossakin kuultiin. Ja tosiaan edelleen nostan tuolta, että järjestöt tukee oppilaitosten ehkäisevää päihdetyötä tarjoamilla yhteisöllisiä toimintamalleja ja koulutusta, eli siellä ei tarvitse kipuilla näiden asioiden kanssa yksi. No sitten ihan nuorisotoimen puolella. Nuorisotiloissa päihteiden käyttöä ehkäistään yhteisillä pelisäännöillä, ja siellä aikuisten tehtävänä on toimia läsnä olevina ja luottamuksellisina kuuntelijoina sekä nuorten kannustajina ja turvaamassa sitä yleistä viihtyvyyttä. Ja totta kai sitten ihan valvomassa sitä päihteettömyyttä siellä ollaan. Ja mikä tärkeintä, niin tarvittaessa aikuisten pitää pystyä ottamaan päihteet puheeksi nuorten kanssa hyvinkin matalalla kynnyksellä. Ja eikä siihen tarvita mitään ongelmaa, että kyllä niistä voi puhua ihan ilman varsinaisia ongelmiakin. No sitten siellä oli vielä tämmöiset ihan nuorisotilojen pelisäännöt siitä, että miten päihdehaittoja voidaan ehkäistä ja viihtyvyyttä turvata. Eli pelisäännöt olisi tämmöiset, tapahtumat on päihteettömiä, päihteettömyyttä valvotaan suunnitelmallisesti, jokainen aikuinen ottaa tarvittaessa päihteet puheeksi, nuorella itsellä on mahdollisuus ottaa ne päihteet puheeksi luottamuksellisesti ohjaajien kanssa. Ja otetaan nuoret mukaan myös laatimaan niitä pelisääntöjä. Ja yhteistyö oppilaitosten, vanhempien, kauppojen ja viranomaisten kanssa. Ja sitten mikä on tosi tärkeää, niin näistä pelisäännöistä tiedottaminen ja niiden myös päivittäminen ja tarkistaminen. Ehkä mä vielä nostan tuossa aamupäivällä Elina Kotovirta sanoi ääneen, että tässä jotenkin tässä ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmassa on se ajatus, että ehkäisevä päihdetyö kuuluu kaikille. Niin tähän loppuun vielä tosiaan nostan sen, että se tosiaan kuuluu meille kaikille ja kaikki me pystytään sitä tekemään. Että siihen ei tarvitse mitään erityistä ehkäisevän päihdetyön osaamista, että pystyy siinä oman toimensa kautta edistämään näitä asioita, tekemään ehkäisevää päihdetyötä sen oman pestinsä kautta. Tässä oli mun diat, mitä ajattelin esittää. Onko teillä kysymyksiä?